Morjesta, tämä Henri Väkeväinen ja nyt tällä videolla puhutaan narsismista ja omistajuudesta. Okei, näillä narsisteillahan on yleensä taipumuksena käsitellä muita ihmisiä vähän niin kuin materiaa ja yleensä niin kuin esineitä, että he omistaa jonkun ihmisen. Ja sen takia he katsoo oikeudekseen päättää heidän asioista. Ja he suuttuu, jos heidän joku omistamansa esine käy väittämään vastaan. Ja se on vähän samanlainen tilanne. Esimerkiksi jos vaikka kotona, nyt ei pidä ajatella sillä tavalla, että eläimet olisi vähempiarvoisia kuin ihmiset, mutta jos ajatellaan, että koira kävisi päättämään siitä, että mitä perheessä tapahtuu, mitä sillä syödään, milloin mennään nukkumaan ja milloin noustaan ylös ja niin edelleen. Samalla tavalla tämä narsisti katsoo muita heidän lähipiirissä, että hetkonen, alkaako tuo koira tai sellainen alempiarvoinen oikeasti päättämään hänen asioista, koska hän omistaa sen. Hän omistaa sen ihmisen ja sen lähipiirin, sen oman valtakuntansa, yleensä nämä alaiset, sillä tavalla, että hän päättää heidän asioista. Eikä sitä tarvi edes sanoa, koska hän tietää, tai narsisti tietää, että hän omistaa heidät. Sen takia narsistilta pitää aina kysyä lupaa. Tämä luvanvaraisuus perustuu nimenomaan siihen, että narsistin lupa tarvitaan, että pystyy tekemään jotain. Siitä omistajuudessa yleensä kysymyskin. Että varsinkin silloin, kun omistetaan ihmisiä, että eihän orjat voi tehdä omia päätöksiä. Että orja päättää nyt yhtäkkiä, että hänpä nyt lähtee tästä kaupungille kertomatta isännälle yhtään mitään. Niinhän orja ei saa tietenkään tehdä ja siitä tulee kurinpalautusta. Ja nimenomaan tämä omistaja antaa sitä kurinpalautusta. Just siitä hyvästä, kun tämä alainen ei totellut häntä. Ja omistajuus onkin tosi tärkeä juttu, kun miettii sitä, että näitä narsismin ihan perusjuttuja. Ja tämä omistaminen on sellainen. Narsistilla on alaisia siellä. Sellaisia, ketkä tottelee tätä narsistia. Ja jos ajattelee ja kuvittelee sillä tavalla, että olisi narsistin kanssa samalla yleensä. No aaltopituutta ei voi ehkä sanoa, mutta samalla tasolla. Neuvottelemassa asioista, niin se on todella hankalaa. Ihan siitä syystä, että narsisti ei pysty käsittelemään sitä, että joku häntä alempi voisi olla hänen kanssaan samalla tasolla. Ja sen takia narsistin kanssa ei pysty oikeastaan edes neuvottelemaankaan. Okei, eli tältä videolta nyt kannattaa muistaa se, että narsisti käsittelee muita ihmisiä, eläimiä ja kaikkea muutakin, niin kuin hän omistas heidän. Hyvä. Tällainen video nyt tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit. Nähdäänkin sit seuraavalla. Moro.